Tänään käydään synttärilahjaostoksilla. Ollaan Tintin kanssa oltu molemmat tässä monta päivää flunssassa, mutta se alkaa nyt pikkuhiljaa onneksi oleen selätetty. Aamupalan jälkeen alkoikin iskällä sitten pikku operaatio, kun on jo pitkään ärsyttänyt toi housun taskuissa oleva reikä. Aattelin sitten kokeilla, että onnistusko multa sitten itse paikata se kuntoon. Viimeksi tämmösiä juttuja oon tehnyt yläasteella ja siitä alkaa jo vähän olla aikaa. Siihen nähden onnistui kyllä yllättävän hyvin. Eihän toi kauniin näköinen oo, mutta se jää tonne taskuun piiloon eikä ainakaan tipu enää tavarat taskusta. Tän jälkeen tuli mymmeli käymään ja toi Tintille omia keittiövälineitä tohon sen omaan pikkukeittiöön. Sitten me suunnattiinkin Pirkkalaan synttärilahjaostoksille. Tintti on nimittäin ihan kohta jo vuoden vanha. Isi vähän harhaili ja kävi haaveilemassa uudesta läppäristä, mutta löydettiin kuitenkin oikealle osastolle. Sopiva lahja löytyi ja jatkettiin sit vietien toiselle puolelle sittariin hakien majoneesikaappiin täydennystä. Tintti nukahti sopivasti kotimatkalla, niin päästiin paketoimaan lahjoja. Mittasitko sä ollenkaan vai otitko ihan summan mutikassa vaan pala? Summan mutikassa. Ajatteliko sä sitten leikata tämmösen 4 tohon ja sitten peität sillä tonkohan vai? Joo. Joo, ehkä parempi, että en sano mitään. Tintti heräili ja mentiin sitten välipalan kautta leikkimään. Keittiövälineiden testailun jälkeen harjoiteltiin vielä pikkusen kävelemistä. Sehän onnistuukin ton tuen kanssa jo melko hyvin. Sitten tuli kuitenkin aika lähteä iltatoimille ja nukkumaan. Muista laittaa tili seurantaan ja kiitos kun katsoit.